Puhutaan hetki ahdistuksesta. Ahdistus on älyttömän monelle ihmiselle ihan tosi tuttu tunne ja omalla tavallaan kyllä ahdistus kuuluukin osaksi meidän elämää. Haluttiin sitä tai ei, mutta se on aina joku viestintuoja. Se voisi ajatella sillä viisiin. Ja pitää muistaa, että ahdistus ei ole vain tunne. Sen alla on monenlaisia tunnetiloja. Siellä voi esimerkiksi olla vaikka yksinäisyyttä tai siellä voi olla pelkoa tai huolta tai häpeätä tai siellä voi olla monenlaisia tunnetiloja. Siellä ei tarvitse olla yksi tunnetila, siellä voi olla monta tunnetilaa. Ja ahdistus on myös kehollinen kokemus. Me nopeasti tehdään siitä semmoinen niin kuin sairaus, kun se, että me jäätäisiin tutkimaan vähän, että hei, mitä tämä ahdistus haluaa mulle kertoa, mitä sen alla oikeasti on, minkälaisia tunnetiloja sen alla on, mitä minä siellä oikeasti tunnistan, koska ahdistukseenkin on paljon erilaisia työkaluja, mitä me itse voidaan tehdä, miten me itse voidaan vaikuttaa siihen ahdistukseen ylipäätänsä. Eli jos ahdistus ei ole vain tunne, tai ahdistus ei ole tunne, ahdistuksen alla on erilaisia tunnetiloja, ja kun sä saat pikkasen kiinni siitä, että mitä siellä sen ahdistuksen alla voisi oikeasti olla. Oot siellä yksinäinen tai oot siellä huolissasi tai onko sulla ollut jotenkin stressaava aikakausi, mikä on mennyt jo siihen ahdistukseen, mitä siellä on tapahtunut. Niin silloin sä osaat myös lähestyä ittees vähän myötätuntoisemmin. Ja vähän ehkä kääntää sitä asiaa niin, että jos mä vaikka olen yksinäinen tai siellä alla on yksinäisyyttä, niin miten yksinäistä ihmistä kohdellaan tai kohdataan? Mitä mä voisin sille asialle tehdä? Mikä auttaisi minua? Ja koska ahdistuksen alla on niitä tunnetiloja tai tunne, niin tunne on kehokokemus. Ja monta kertaa me ei pystytä vaikuttamaan siihen ahdistukseen, vaan pelkästään sille, että me ajatellaan jotenkin eri tavalla. Että me yritän nyt ratkaista tämän niin kuin ajatuksen kautta tämän asian, vaan me tarvitaan myös siihen meidän kehoa. Eli meidän täytyy ottaa siihen työskentelyyn meidän keho mukaan. Ja mitä se kehotyöskentely on, niin se on hyvin monenlaista. Nyt jos joku siellä pyörittelee sit silmiä, että no niin, nyt tämä alkaa taas tämä hengitys, hengittelee oikein, niin elämäsi pelastuu, niin emme ala puhumaan pelkästään hengityksestä, vaan se ahdistuksen lievittäminen voi tapahtua monenlaisilla kehollisilla harjoitteilla. Ensinnäkin ehkä yksi kaikista tärkein asia on, mistä me tosi paljon puhun, on se, että kun meille tulee se ahdistava kokemus sinne kehoon, niin me aletaan jäkittää vähän vastaan ja se tunne vaan niin kuin isonee ja pahenee. Eli silloin kun meillä on tällainen kokemus, niin se jännittää meidän lihaksia ja meidän keho kokonaan jännittyy. Me voitaisiin ihan yhtä hyvin alkaa tekemään jotain vähän semmoisia venytteleviä liikkeitä, liikuttaa kehoa rauhallisesti, tehdä vaikka jumppaliikkeet, rauhallisia jumppaliikkeitä, lähteä vähän rauhallisesti kävelylle, tehdä jännitysrentoutusharjoituksia. Ihan mikä tahansa on semmoinen, että se pikkasen liikutat kevyesti sitä sun kehoa. Että se sulaa se semmoinen kehollinen kokemus, kehollinen ahdistuksen tunne sieltä pois, ahdistuksen tuntemus pois. Ja kun se alkaa sieltä sulamaan pikkusen sieltä kehollisesta pois, niin silloin monta kertaa mielikin alkaa taas vähän selkeytyä. Ja kun me ollaan ahdistuneet, niin meidän se näkövinkkeli, näkökanta kutistuu ihan hirveän paljon. Me nähdään vaan kaikki uhkaa ja huoliajatuksia. Niin se on vähän keho sama homma. Se supistuu aina pienemmäksi ja pienemmäksi. Tuntuu semmoiseksi jännittävämmäksi ja sitten se vaikuttaa siihen sun olemiseen ja se tuntuu ihan tosi tukalalta. Niin ihan yhtä paljon, kun me yritettäisiin vähän niitä mielikuvia alkaa avaamaan, niin se tapahtuisikin kehon kautta. Et ensin vähän liikettä kehoa, rauhallista liikettä, ehkä pidennettyä uloshengitystä, pientä venytystä, niin sitten se mielikin alkaa taas pikkuhiljaa niin kuin tulee mukaan siihen. Sillekin tulee enemmän tilaa nähdä niitä asioita. Eli ahdistuksen kehokokemuksessa me voidaan tehdä erilaisia juttuja. Tässä oli yksi tai muutama vaan semmoinen asia, miten me voidaan siihen vaikuttaa. Sillä meidän asenteella sitä ahdistusta kohtaa on merkittävä niin kuin vaikutus. Jos me nähdään se, että no, se on nyt tässä, enkä me tälle pysty tekemään mitään, niin sitä saa sitten mitä tilaa. Kun se, että me niin kuin lähettäisiin, että okei, tämä on nyt tällainen tuntemus,
tämän alla on ehkä joku tällainen asia, tai vaikka sinä et edes tiedä, että mikä tunne siellä alla on, niin sekään ei haittaa yhtään mitään. Vaan se, että sinä alkaisit vähän liikuttaa, että okei, meillä on vähän niin kuin avaa vähän enemmän tätä mun hengittämistä ja pyörittele vähän olkapäitä ja venyttele jalkoja ja käsiä pikkasen, että se alkaa niin kuin se ahdistuksen tuntemus hävii sieltä kehosta. Sitten se mielikin alkaa kirkastua. Miltä tämä kuulostaa? Onko tässä mitään järkeä? Ootko koskaan kokeillut tällaista? Ootko tehnyt tällaista? Pistä mulle tuohon kommenttikenttään aatoksia, että mitä ajatuksia tämä sinus herätti. Ja jos tällaiset vinkkivitoset yhtään resonoi, niin laitahan siihen tiliseurantaa ja paina vaikka tykkää-nappulaa, niin se auttaa sitten näiden videoiden leviämistä myös muille. Mutta mukavaa, että olet siellä. Ja toivon sulle sellaista myötätuntoista, tietoista, myötätuntoisia, tietoisia hetkiä siinä sun elämää ja oot tärkeä joka solua myöten. Moikka!